Saako tätä juhannuksen sään? Käy peremmälle, komea poika! Kyllä täysi on sää kerrotaan! Tule pahan silmän ääreen, mutta älä katso siihen! No niin! Wumpati, wumpati, hospati, pospati, wiu, wiu! Meneekö tässä hirveän pitkään, kun meillä menee 4 toimitus kiinni ja mä tarttisin se matkut siihen mennessä, kun sit se menee taittoon ja painoon? Ei! Paha silmä! Kerro meille juhannuksen sää! No nyt mä katsoin sinne pahaa silmää! Ai ai! Joo, eli etelästä virtaa meille lämmintä ilmaa ja Norjanmereltä tulee rintamavihkeä, jotta mun matalapäin väistyy. Juhannus saattoi näyttää varsinkin etelä- ja keskiosassa maata aika aurinkoista. Kiitos Pekka! Takaisin studioon! Menikö se jo? En mä, siis, no, oliko se jotain, että ihan hyvä mökkisää? Oli! Poika! Pidä sydämesi puhtaana ja pitkät kalsarit jalassa! Äläkä syö keltaista lunta! Kiitos!